Se jatkuu sitten automaattisesti seuraavan kilpailijan lähteen mukaisesti. Nyt lähtee seuraavana matkaan 246 numerolla poikien onnien Nepa ja Hannu Mäntistö Ylivieskan Kemien seurasta. Valmistautuu 247, 248 ja 249. Nekulle ja Sirulle aika 32,91, joten hienolla tuloksella päästään tässä vaiheessa toiselle sijalle. Päivi ja Leila ovat siellä johdossa. Aja on 30.07 ja siitä saatiin ihanne aika 33.08. Käpytensari Daisy ja Mia Anttila vuorossa. Käpytin Turku ja valmistautuu 248, 249 sekä 250. Siljan tipun tulos 5.87. Tuolla 14. Joo, siinä on sun vauhtia. Meni korkeasti. Ei tuli mitään käskeä. Hannun ja Netan aika yhti tässä vaiheessa nollatulokseen ja ihan toiselle sijalle. Eli siellä on tällä hetkellä 4 nollatulosta. Päivi Männöstö Leila johtaa, Hannu Männöstö Nepa toisena, Siu Kiipelto Hekku kolmas, Kaija Salo Kannela Sofia on neljäntenä.